Terve! Lähdetään nyt tekemään taas evästä, koska on uusi päivä, entiset on syöty. Ja tänään tehdään sellaista ruokaa, missä pitää vähän käyttää voimaa. Ja sen avuksi otetaan tällainen nuija. Katsotaan. No niin, siinäpä ne tarveaineet on. Siinä on kalkkunan rintafilettä. Sitten on vähän juustoraastetta, tomaattia. Suolakurkkua, herkkusieniä, omenaa, pekonia ja sitten jos haluaa yksin syödä tai varsinkin ruokailun jälkeen olla yksin, niin siellä on sitten valkosipulimurskaa mausteeksi. Mutta mennään nyt kuitenkin ensin siihen evääntekoon ja ruvetaan nuijimaan. Otetaan yksi maustettu rintafile. Pistetään tuon haudalle ja ruvetaan paukuttamaan. En tiedä kummalla puolella kannattaa paukuttaa, mutta mä paukutan tällä tasaisella puolella. En tällä rypylä puolella. Voidaan tehdä tässä semmonen lettu. Mut kuitenkin ettei ihan särjetä sitä riekaleeksi tätä filettä. Sillä muuten tää homma ei toimi. En oo koskaan tehnyt tätä. Nyt teen ensimmäistä kertaa. On lätkytelty sileämmäksi, niin sitten ruvetaan laittamaan siihen täytteitä. Otetaan juustoraastetta, laitetaan siihen vaikkapa suolakurkku, tomaatti ja herkkusieniä. Ja mulla on näitä erilaisia vaihtoehtoja tässä, mitä siihen laittaa, mutta tällä kertaa vaan näin. Tää on ensimmäinen, ei tiedä miten onnistuu. Katsotaan, saanko tää käärittyä rullalle. Ja kun se on rullalla, otetaan aina niin terveellistä pekonia. Ja tehdään sitten näin. Niin, otetaan tuo reikäpelti, nostetaan tämä tuotos vähän peihin, näin. Selkeä seuraava, ja näin se homma etenee. Niin, olen joitakin kokkeohjelmia nähnyt TV:ssä ja niissä on niinku alkutunnari, siis musiikkia, taustamusiikkia, Antsan kokkaa keittiössä, ei minkäännäköistä. No, nyt se on korjattu. Viime yönä väsäsin yhden biisin ja se tässä kohta soi taustalla. Sellainen kokeilu ja katsotaan vielä ensi viikolla kerkikö jotain ennen oikeiden töiden alkua väsätä, ei voi tietää, mutta tällä kertaa sitten vaan moi!